Joo, eli tämmönen firma kuin nopeet.fi. Niin ne kysyi multa, että ne haluaisi lahjoittaa mulle parit aurinkolasit, että valihe sieltä. Ja minähän hyvin harvoin otan mitään tavaroita, mutta tällä niin kun mullehan lähetetään sitä ja tätä, mutta nyt löytyi niin mielenkiintoiset jutut, niin tämä nopeet.fi niin on niin mielenkiintoinen juttu, tässä on saatekirja. Rakas äidin nussi. Kyllä, Jouko, puhumme sinusta. Kaikki haluavat tuloksia. Olet juuri saanut sairaalallisesti hikoilevin käsisi taruhohtoiset nopeet. Olet astunut oikealle polulle. Just keep walking, bitch. Tulokset seuraavat perässä. Terveisin KNV. Jos haluat piristää päivämme koodalle meille osoitteeseen k.nopeet.fi tai v.nopeet.fi. Tappouhkaukset osoitteeseen tappouhkaukset.nopeet.fi. Asiallinen kirje. Kirje. Ja nyt ruvetaan kahtomaan ne lasit. Pistetään näin päin. Lähdetään testailemaan. Katsokaa. Katsokaa. Onko nopea? Onko nopea? Mutta tämä on vasta ensimakua tämä. Seuraavat lasit on sitten. Ne lasit. Minkä takia minä otin nämä yleensä nämä lasit? Jos minä en olisi näitä löytänyt, niin minä en olisi välttämättä ottanut. Mutta heti kun minä näen nämä lasit, mitkä tullaan nyt, minä päätin, että otetaan. Nopeet.fi. Kalalle. Kauppaan. Asioille. Pankkiin. Onko pikkusen nopea? Onko pikkusen nopea? Näin se homma toimii. Ei muuta kuin kiitos. Kiitos nopeet. Nopeille sinne ja näissä pakkauksissa on tullut kaikkea. Kaiken näköistä tarraa ja suojapussia ja ihan perusvehkeet. Mutta semmoset. Ei muuta kuin näihin kuviin ja